Nyt maistan tää överi. Älä vielä. Mä näytän ekaksi mitä tää tehdään. Eli ekaksi 4 pehmytannosta. Sitten kastikkeet eli suklaakastike. Ja kinuskikastike. Ja sit strösseleitä. Sitten vohveli tohon. Ja sit vielä pullat tohon. Maistetaan. Jos mä otan tälleen kaikkea sekaisin. Hiti sotke. Oi. Se on sairaan hyvä. Oh. Voisiko täällä dipata? Mä siis dippaan tällä. Tässä on tää vohveli. Oi vitsi, onko hyvää? Sotkemiseksi tää kyllä meni. 5/5. Siis tässä on niinku kaikkea. Mä sanon tälle kyllä 10. Sama. 10. Sitten tähän kuuluu vielä nämä kahvit. Eli tää koko setti, eli överi ja 2 kahvia, vaan 10 €. Ja foodtruckeissa tää on saatavilla jetskipalloilla. Kertokaa kommenteissa, että kuuluuko pullaa jetskiin. Kuuluu.